Tässä podcastissa pureudutaan suomalaisen autoharrastuksen ytimeen. Juontajina toimivat maailmanlopun vehkeiden omat Matti Tirronen ja Janne Veikkanen, jotka molemmat ovat käyttäneet kohtuuttoman paljon aikaa niin omien autoharrastustensa kuin myös suomalaisen autoskenen edistämiseen. Turvavyöt kireälle. MLV-podcast alkaa. Tervetuloa uuden podcastin pariin. Tässä jaksossa. Neppisautoja. James Dean, RTR ja Mustang. Miksi mulla oli kädy ja mihin se meni? Ja lisää Matin harrastehistoriasta. Sekä erittäin anonyymi autotarina, jolle nauretaan. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Ole hyvä. Joo, kiitos. Vaikka ei todellakaan olla ajankohtaispodcast, niin käsittelemme ajankohtaisaiheen. Elikkä James Dean ja RTR. Kyllä. Se on nyt todistettu, että kaikki kovat jätkät ajaa Mustangilla luistoon. Kyllä. Sen takia mekin ajetaan Mustangilla luistoon. Mahtava. Tai siis emme kyllä olla ajettu vielä, mutta kovin jätki me ollaan. Tai emme kyllä olla varmaan kovin jätki, mutta meillä on Mustangit. No niin. No niin, no yritetään päästä samaan kerhoon. Mm, kyllä. Joo. Sillähän tulee nyt tosiaan, kuulitko siitä, että se on S650 koppa? Kyllä. Eli se. Siis Jameksen Deani ajaa, eli väitetysti maailman paras. Jos ei paras jonkun mielestä, niin parhaimpia driftin kuljettajia siirtyy ajamaan Ford Mustangilla. Formula driftiin. 650 korilla ja tuliuudella. Tuliuudella Mustangilla. Mä en ole ikinä edes nähnyt semmoista vielä. Ootko sä? Livenä. Niin. En ole nähnyt. Onkohan semmoisia Suomessa vielä? Onkohan niitä edes olemassa? Niin se voi olla. Mutta jossain videossa se sanoi, että se oli nähnyt RTR Koppasetin semmoisen jo. Mä oon nähnyt vaan semmoisen videon, missä se sanoi nähneensä sen auton. Se, mun mielestä se puhuu nähneensä myös se korisari, mikä siihen tulee. Erittäin paljon RTR. Mahdollista, koska sehän on kuitenkin niinku RTR uusi tuote. Ja. Niin, ja se, niin, just näin. Ja eikö ne tehtaan tuolla ajaa kuitenkin? Joo. Ja hauska juttu on siitä autosta, että nehän tekee Deanille RHD Mustangin. Mm. Saaks niitä, kai niitä britteihin myydään kuitenkin. Kyllä, varmaan. Mutta aika käsin tehdyn näköinen oli se yksilö, jota ne tekee. Ja se kori... Siis onko siitä jotain kuviossa? Oh. Ja mä en ole nähnyt. Joo. Yritettiinkin. No kaivetaan se tuohon podiinkin näkyville sitten. Ja se kori, mihin ne sen tekee, niin se on jo kertaalleen maalattu sisältä, missä on FD-tyyppinen niin kuin, tää pääkaari sisällä oleva puoliristikko. Siinä on yksi poikkiputki ja sitten yksi niin kuin kulmaskulma. Mm, ja se on niiden säännöissä se on määritelty se, että se pitää olla kuskin puolelta ylhäällä, se yksi kulmasta kulmaa putki. Niin siis siitä on kuva, kun se on rattiputki väärällä puolella ja sitten siitä näkyy tuulilasiaukosta sinne sisään, niin siinä on siis valmis valkoinen korikehikko, missä on se poikkiputki. Ja yksi kulmasta kulmaan putki maalissa, ja sitten on jälkikäteen lisätty toinen vielä metallin värissä oleva ja hitsaussaumat näkyvissä oleva. Niin, jättää ne molemmat sinne. Varmaan näin, että ne on vaan sitten lisännyt yhden putken lisää, mutta se on selvästi ollut, että se koppa, niin kuin sinne on turvakaaret tehty jo siinä vaiheessa, kun ei ole vielä tiedetty, että siitä tulee RHD. Se on ihan tekemällä tehty. Tai näin, sanotaan näin, että siis enhän minä siitä tiedä, mutta näistä kuvista päättelin tällaista. Joo, joo. Joskus marraskuussahan se oli vissiin kuvattu se pätkä, minkä ne julkaisi. Niin se testipätkä. Niin. Joo. Se oli jostain pikkuradalta Jenkeistä siis kuvattu testipätkä, mikä nyt tuli YouTubesta pihalle, missä julkaistiin vähän niin kuin samalla koko puuha. Mutta siinähän ne on vasta testaamassa, eikä ole tehnyt sopimusta. Eli me voidaan päätellä, että me oltiin ensi. Eli Deani on matkinut meitä. Kaikesta päätellen. Kyllä, koska me julkistettiin ensin, me oltiin ensi. Joo, joo. Ja siis... Niin, niin, ja siis onhan mulla ollut tuo auto aikaisemmin. Niin, onhan sulla ollut, niin, siis kyllä. Tämä koko saakahan lähti siitä liikenteeseen, että Falken vetäytyi Formula D:stä ja driftingistä pitkälti varmaan hetkeksi aikaa ainakin, jolloin siis Diniltä lähti päätukia pois alta. Ja voisin olettaa, että siinä vaiheessa on puhelimet soinut sinne sun tänne ja jotain. Niin, varmaan on hädät tuli, hätämittari on ollut täysillä. Joo, hätä ei ole tämän näköinen ja sitten Falken soitti ja hädät tulille. Jotain on tällaista. Kyllä, on se kyllä kova. Mielenkiintoisia moveja. Siis oikeasti hienoa, että mun mielestä siinä asiassa on hienoa se, että se on nyt
käytännössä siirtynyt niin kuin vähän aikaa sitten jo, mutta nyt se on niin kuin driftingissä ihan puhdas ammattikuljettaja. Ja niitä alkaa nyt maailmassa olemaan siis niin kuin kuitenkin. Mm. On niitä ollut niin kuin vuosia jo. Kyllä. Mutta että se niin kuin tavallaan, että nyt tommonenkin, että yhdeltä herralta lähtee niin kuin NS-henkilökohtainen iso tukija, minkä apulla se on tuossa pyörinyt pitkään, niin sitten niin kuin tosta noin löytyy niin kuin uusi duunipaikka käytännössä. Mm. Se on nice. Se on kyllä kova. Ja se on hienoa, että se RTR, eli Fordi, lisää panostustaan. Eli ne ajattaa 3 autoa. Mistä sä tiedät nämä kaikki? Mä katsoin juupituupia tutkia kaikkea, mä en kuullut mitään. No, ootko sä soittanut Jameksen kanssa? Sä oot journalisti. Pitäis kai sun tietää. Ilmeisesti sä et ole mä en ole tehnyt lehtijuttua tästä. Ilmeisesti sä et ole sittenkään niin sanottu tutkiva journalisti. Ei, ilmeisesti. Kaikesta päätellen ei. On jäänyt tutkimati. Joo. No niin, tutkimatti. Siis niin, ne ajattaa 3 autoa. Ekaksi tuli ilmoitus, että Adam Ernstet ajaa vähemmän tänä vuonna. Oh. Se ei aja koko sarjaa. Okei. Okay. Newsflash. Tämähän oli siis oikeasti uutisosio minullekin. Joo, kerro lisää. Kuuntelen kyllä. Joo, hyvä. Niin siis Adam Ernstet pudottaa. Se oli joku juttu, että se ei kerkeä keskittyä businettiin tarpeeksi. Ja, tai että ne hommat, muut hommat kasvaa niin paljon, että se ei pysty siis ajaa täyttä sarjaa, että se pystyisi keskittyä kaikkeen. Niin se ajaa valikoidut kisat. Aha, osan okay. sarjasta. Joo. No nyt tuli Yamex Insert, Yamex Dian, ja niin sille kuitenkin sit painetaan koko kausi yhdellä autolla. Joo. Sitten on oletettavasti Denofa ajaa edelleen, mutta nyt on sitten yksi auto, mistä muutamasta kisasta puuttuu kuski. Olisiko se Gitti niistä kuitenkin? Ei. No sitä ei tiedä kukaan vielä. Aa. Joo, joo. Vai jätätkö vaan sanomatta? Ei, mä en saa julkaista. Kato sitä. Niin, aivan joo. Joo, muuten ne matkisi meitä taas, tai siis suoltaan. Joo, mulla on pari lentolippua tuossa takataskussa. No milloin lähdetään? Ei joo, ei joo. Ois kyllä kova. Ois kyllä. Ois siis niinku, ois ollut vähintään kohtuullista, että ne ois ottanut yhteyttä, koska... Meillä on kuitenkin noin Mustangit. Just näin. Yhtäos, kyllä, kyllä. Ja mä oon kuullut, että Fordin harrastaminen on tämmöistä, että ollaan niinku, vähän niin kuin yhtä perhettä. Joo, joo, joo. Kaikki on niinku jo samassa ja ymmärtää, kaikki ymmärtää, kuin huonosti menee. Eiku. Niin. Joo, juuri näin, juuri näin. Mitä mun siis piti sanoa? Tämmöistä, niin, kyllä. Ajankohtaisnurkassa. Joo, niin sitä mun piti kysyä, että mahatko sä nyt, kun sä kaiken tunnut tietävän, niin ajaako se nyt V8 vai Jeetsetällä sitten? Tuleeko se Jeetset Mustang? Se olisi kyllä ihan hieno konsepti. Heti meidän CA Mustangien jälkeen. Mä laitan Pinto. Oo. Mä pistän Volvo Penta. Laitako ulko vai sisälaita koneella? Kyllä ulkolaitamissa on se kova. Eiku sisä, eiku. En mä tiedä noista veneistä mitään. Siis tulee, siis 8 moottori. Samalla moottorisetillä tulee. Se on kyllä maukas. Mistä minne taas sitäkään tiedä, että onko se ihan sama kuin mitä ne on ollut, mutta on se niinku siis sama idea. Ford Motorsport. Niin, ja vapari 8. Joo, ilokaasu. Sä kehusin videolla, että on kyllä 8 hieno ajaa. On responsiivinen. Joo, terveisiä vaan itset mieleen, on 8 hieno ajaa. Joo, se on todellakin siinä Juupituupista löytyvällä testivideolla, kun se ajoi sillä LZ-tän autolla, LZ-tän viime vuoden kilpa-autolla, niin Kittini kanssa siinä, niin kehu todellakin sitä, että kun on tosi erikoinen ajaa, kun nyt tilanne on se, että sä pistät vaan kaasupolkimen johonkin asentoon, ja sitten jos sä haluat vähän lisää, niin sä laitat vähän lisää, sitten jos sä otat vähän pois, niin sä otat vähän pois, ja sitten se on siinä. Ei tarvitse vetää Irish Dance. Niin, se vertasi josta siihen, kun se rivi tanssii polkimen päällä omalla autolla, niin on vähän vaikeuksia totutella, mutta ja sitten siinä oli hauskoja muutakin tämmöisiä anekdootteja siitä ajamisesta, että ohjaus siinä mussessa oli vaatinut vähän enemmän niin kuin inputtia, eli pikkusen rajumpia liikkeitä totellakseen kuin mihin se on tottunut Nissanilla. Et eroja oli, mutta hienostihan se ajoi heti sillä. Joo. Eihän siinä niin kuin ammattimies. Ja ajoi vielä vasuriautoa siinä, että se joutui oikeasti kelaa sitä ajamista. Eli hänelle väärältä puolelta, koska pitää muistaa, että se on ajanut siis siviiliajot, kisaajot, ihan kaikki RHL. Niin, se ei ole mikään suomalainen JDM-harrastaja, mikä väittää, että on ihan yhtä helppo ohittaa ja ajaa ja kaikkea, ja kolmonen rusahtelee, ja Mäkisen luukullekin menee on vähän vaikeaa, että se on niin kuin ajanut 3000 kilometriä RHD:llä ja sanoo, että ei siinä ole mitään eroa. Joo, toi Lehdon Kimmo, niin sehän ei ole semmoinen. Laitetaan tähän video, kun Lehdon Kimmo vaihtaa minun autolla, mun vanhalla Skylinella, niin kakkoselta kolmoselle.
Siin. Onko se niinku, se on äärimmäisen helppo? Se on joo, se menee ykkösen ja vitosen kautta ihan kätevästi siihen kolmaselle kykyyn. Vähän antaa kyytiä. Okei, okay, joo. Ei ollut Kimmokan vasuri, vasenkätinen. Ei ole Kimmon vasuri, joo. Jostain syystä se sitten lappasi oma Skylinein vasemmalta ohjattavaksi. Joo. Ilmeisesti tuli palautetta jonkin verran siitä videosta. Kokemukseni mukaan saatankin ajaa vasemmalta. Joo, kyllä se siitä ei tullut true idea miestä ikinä. Tästähän me päästäänkin erittäin sulavasti tähän tämän podcastin varsinaiseen aiheeseen. Eli maailmanlopavehkeiden oma Matti Tirrosen omaa henkilökohtaiseen harrastehistoriaan. Se on ollut pitkä ja kivinen tie. On mielenkiintoista kuulla, että alkaako se pienoisautomaalauksista, alkaako se hiekkalaatikolta, pikkuautolta vai mistä se alkaa? Tiedätkö mistä se alkaa ihan oikeasti? No nyt mä sen kuulen. Tätä ei varmaan pitäisi kertoa, mutta mä oon kerran osallistunut tiimarin neppisturauskilpailu. Oikeasti? Joo, voitin sen, koska oli ainoa osallistuja. No, oliko toisen osuus, mitä ei olisi ehkä kannattanut kertoa, että sä olit ainoa? No varmaan joo. Okei. Siis joskus kuulosti oikeasti ihan niin kuin semilegitin hommalta, että osallistuin tiimarin neppisauton tunauskisaan. Kyllä. Joskus niin kuin vaahtosammuttimena ja voitin sen. Kyllä. Tämähän olisi niin kuin todella maukas, tiedätkö se semmoinen vaan, että, niin kuin, että sieltä se niin kuin on lähtenyt. Jep. Siinä on syttynyt jäkit silmissä ja uijuma. Ja sitten sä meidät sanoa loppu, olin ainoa osallistuja. Se oli hieno tarina siihen saakka. No, oli. Joo. No, en muista yhtään, mitä hän tuunasi. Tämä varmaan oli spoilerit edessä ja takana ja sivulla ja joka puolella. Minkä ikäinen sä olit tässä? Ei mitään haju. Siis ei mitään halu. Ei mitään halu eikä. 22. Siis oli jossain jo. Se eka kimppatallihan meillä oli siinä kohta. Pojat vähän katteli siinä. Kun se oli just vuosi ennen kuin tiimari meni konkkaan. Mitä tästä nyt on niin, 6 vuotta? Niin, kyllä. Just näin, joo. Ei, siis joskus varmaan alle 10 vanhana. Joo. Ja silloin hiekkalaatikkoleikit oli kyllä niin kuin jo aiheeseen liittyviä vahvasti. Mutta siis meillähän ei ole oikeasti perheessä mitään niin kuin varsinaista motorsport-taustaa. Että ei, niin kuin, ei ole tullut verenperintönä. Eno on aina ollut kyllä semmoinen niin kuin moottoriurheilumies, mutta se on asunut Ruotsissa niin kauan kuin mä oon elänyt, niin se ei ole niin kuin ollut hirveän lähellä. Mutta no on se sillä, että nyt tässä on itse asiassa tatuoinnissa kuva, missä ihan selkeä kuva, kun tämä tässä paranee, niin varmaan hahmotatkin, että joo. Viime viikolla hakattu, niin siis tässä on ensikosketus pärinään on oikeasti tässä, eli Enon joku kava prätkä. Ai niin, tämä moottoripyörä. Joo, missä mä istun kyydissä, ja mä muistan, että siinä kohtaa, kun sen kanssa käytiin niin kuin ajamassa noin 350 metriä edestakaisin, niin olin myyty. Ja se on niin kuin ehkä siinä 10 ikävuoden korvissa varmaan ollut. Ja siitä on jäänyt polteen, ja en ole ajanut joskus kiihdytystä ennen mun syntymää tyyliin, joskus 80-luvulla ehkä. En kyllä oikeastaan tiedä, 80-90-luvulla varmaan se on ajanut kiihdytystä. Ja se on ajanut siis noin ihan dragstereen, ihan pitkänokka peleillä. Suomessa vai Ruotsissa? On ajanut. Ei muista yhtään. Muistan vaan, että se aina kuvaili pienenä, että siinä kun lähdettiin, niin ensimmäinen 1,5–2 sekuntia näkyy vaan taivasta, kun pelit keuli menemään. Mutta ja niistä tarinoista ehkä se on jäänyt. Ja sitten en ole kyllä sillä lailla ollut niin kuin vaikuttava henkilö, että se on sen lisäksi, että se on joskus ajanut kiihdytystä, niin se on sitten taas kilpaprätkähommissa ollut paljon. Mm. Ihan niin kuin nyt, olisiko vielä viime vuonnakin ollut mekaanikkona. Suomessa vai Ruotsissa? Se on ollut sitä se on ollut Ruotsissa, joo. No niin. Ja niin kuin RR-puolella. On ratapyörissä. Juu, ratapyörissä, joo, kyllä. Joo, ja jonkun ruotsalaisen nuoren kundin mekaanikkona se on ollut, ja se on ihan menestynytkin se kaveri. Ne on ollut Isle of Man, mikä se on? Isle of Manilla. Niin, siellä. Siis, niin, se on siellä ollut ajamassa. Juu, en ole siis ollut mekatsuna, mutta se äijä niin, on ollut niin, ajamassa. Niin, mutta se on kuitenkin osallistunut tähän toimintaan, tähän aktiviteettiin niin ihan tässä vielä viime vuosina. Juu, kyllä. Ei siitä ole kauan. Hattuu päästä. Joo. Niin pistä terveisiä, että kun on menossa seuraavan kerran, niin lähden katsoa. Joo. Se on bucket listillä se. Kyllä, kyllä. Isle of Man. Joo. No siellä se on ollut ja niin kuin touhunut niitä hommia paljon. Prätkiä silloin on ollut aina. Sitten muistan, että pienenä poikana niin mun serkulla itse asiassa on edelleenkin niin Lancia Delta, mitä mä yritin ostakin sieltä tuosta vähän aikaa sitten, mutta ei se nyt oikein luopunut siitä. Ja muistan, että joskus alle 15-kesänä siitäkin on nähnyt jotain videoita, kun se on ollut tuo Stockholm Openissa työntämässä Lancian kanssa. Serkku joskus. Kauan sitten.
Stockholm Openissa, mutta siis jos se on niinku kaos, niin silloin se on siis joku ihan laillinen katukin. Ei, ei kun niissä laittomissa. Ihan niissä Stockholm Openissa. Joo, joo, kyllä. Joo, joo, se on ollut siellä, mutta se on nyt ollut varmaan 15 vuotta palasina se auto. No, mutta siis silti kuitenkin käynyt siellä nykäisemässä. Joo, joo. Ja jotain videoita se on lähetellyt siitä. Ja muutenhan on siis Eno ja perheinen niin kuin ihan fiksu porukka, mutta niillä on joku fiksaatio Lancioihin ja Fiatteihin, ja sitä mä niin kuin, se ei oikein lähde. Mutta paitsi semmoinen Delta, semmoinen olisi kyllä hieno. Se olisi. Mutta niin kuin sieltä on ehkä se kipinä lähtenyt silloin aikana tosi kauan sitten. Ja siitä inspiroituneena niin sitten taas faija on ollut sillä tavalla mukavaa, että jo varmaan 15-kesäisenä niin se on opettanut mut ajaa autolla. Ja mä muistan, että mä oon sahannut varmaan 2000 kilometriä kaikkia karja- ja mustiohiakkateitä alaikäisenä. Niin kuin siis ihan helvetisti. Talvella mentiin sinkkikirjana käsijarrukäännöksiä joka mutkassa. Ja en mä tiedä, kun tuntuu, että ei se oikein pelännytkään ikinä mun kyydissä. Mä kyllä pelkäsin välillä, kun työnsin niin paljon kuin vanha pesu kulki. Tätä mä en kyllä tiennyt, että sä oot käsijarrukäännöksiä painellut siellä takamettissä. Meinaan tää selittää paljon sitä, että sit kun sä oot nyt tässä 23-vuotiaana heti vuosi neppiskisavoiton jälkeen, niin lähtenyt ajaa niin kuin tätä harrastedriftingiä tai höntsää, niin sitten, että niitä käsiä on lähtenyt sieltä löytyy. Mutta nythän se selvisi. Sehän on ihan puhtaasti tosta, että jos sä oot oikeasti niin kuin viettänyt pitkiä iltoja öitä. Oo, siis ihan helvetin niin paljon. Siis todella toi paljon. Toi onhan se juttu. Ihan oikeasti toi on se juttu. Ei ne sitten, mä oon oikeasti tähän asti luullut, että ne on jossain varpaan välissä sulla ne kädet niin kuin vaan kasvanut, mutta eikö toi on se homma. Joo. Et jos, ja nimenomaan nuorena, jos on paljon niin kuin hinkannut jotain ja talvella, joo, niin ihan sama millä ja mitä. Ja mutta parasta oli kesällä, kun oli hiekkateille levitetty uusi murske, niin siellä vasurijarru sai hienosti etuvetoakin ajettua niin kuin pikkuloirossa. Joo, tästähän se tulee. Sitä on touhuttu silloin, ja sitten olen niin kuin siis tietokoneella joskus aikanaan, niin kuin tosi kauan sitten, niin Live for Speedia pelannut. Jotkut pelaa sitä edelleenkin, mutta joo, sitä mä jollain pitäisi ehkä olla hiljaa, mutta sitä mä en pidä sitä enää niin kuin nykyään kehityksen kärjessä olevana tietokonepelinä. Mutta silloin kun mä sitä ajoin joskus, alkaa sitten kohta 20 vuotta varmaan siis ole. Olin juuri sanomassa, että olen siis itsekin ajanut sitä aikanaan paljonkin. Joo. Ja silloin siellä mä niinku treenasin oikeasti sivuluisuusajamista, mutta en mä niinku, se oli hieno. Siis faija oli 4-6 pösyä silloin, kun mä olin niinku 15-16 jotain sellaista. Ja mä ajettiin monta iltaa niitä hiekkateitä. Ja mä oikeasti niinku siis välillä ihmettelin, että miksei se sano edes mitään, kun mä työsin niin paljon, kun se paska kulki siellä. Oikeasti. No nyt voi varmaan tunnustaa, että rikos on vanhentunut, niin joskus kun oli näitä, meillä on aina perinteisiä, että faija ajaa johonkin, josta vaihdetaan kuskiin. Ja sitten mä olin menossa monesti niin kun sen jälkeen taas kavereiden kanssa keskustaa, Karjan keskustaa. Niin pari kertaa saattoi olla niin, että mä elin sinne keskustaan saakka sillä autolla ja faija oli vaan vieressä hiljaa ja jossain paikallisen Lilliparkin pihassa. Sitten vaihdettiin kuljettajan sillä tavalla, että mä elin itse sen auton kanssa siihen ja kavereiden kanssa hengaille. Mutta varsinainen autoharrastaminenhan on alkanut vasta sitten, mitähän mä oon ollut, varmaan parikymppinen. Ostin Volkswagen Caddyn. Ihan aika auto, mulla oli se faijan vanha 4-6 pöysä, sitä ennen mulla oli hetken aikaa semmoinen kakkoskopa Jetsoni, millä poltteli hoki, mutta sitten siinä rupesi palaa enemmän kytkin kuin hoki. Eli käsijarru tiukalla poltin Pepe. En ole ylpeä siitä ajasta, mutta se on edettyä elämää. Joo. Varsinainen autoharrastaminen lähti silloin ykköskoppaisesta Volkswagen Caddystä. Saanko mä tähän sun etuveto Pepen polttamiseen vielä, niin menikö se koskaan sille tasolle, että laitteet oli niin raivokkaat, että oli pakko laittaa takapyörät asfaltille, käsijarru kiinni, etupyörät hiekalla, sille toinen eturengas on vähän isomman kiven päällä. Ja sit siitä kato, saat se hokin polton käyntiin hurjilla tehoilla. Joo, ei ole kyllä tämmöisistä kokemuksia. Ei mullakaan. Joo, okei. Okay. Voidaan keskustella niistä sitten vaikka seuraavassa jaksossa, missä keskustellaan ehkä sun historiasta. Joo, tuli vaan mieleen. Mä oon miettinyt kyllä sitä, että ehkä olisi ollut parempi, että ei keskustella sun historiasta, mutta voidaan me siitäkin tasapuolisen nimissä, että joo. Joo, no mutta siitä kumipoltosta. Se etuvetosta kanssa pelleily, niin se nyt vähän oli.
Mä kysyn tähän vielä, oliko sulla koskaan Mäkisen tarjottimet legendaarisesti takapäivänä? Ei ole, kyllä. Mä oon kuullut tarinaa, että 3 tarjontia on hyvä, 4 ei enää toimi. Joo. Voitko vahvistaa tämän? Kyllä, kokemukset on vastaavia. Siis ne, mitä on nähnyt. Niin, kyllä. Joo, sä oot kaukaa katsonut, että kyllä 3 tarjontia menee, ja sitten kaveri, kun on 4, niin ei. Ja sitten siinähän toinenkin ongelma, että kun sä yrität käyt ostaa yhden juustopullon ja yrität lähteä 6 tarjottimen kanssa Mäkisen, niin se saattoi mennä hankalammaksi kuin se, että sulla oli 1, 2 tai 3 joo, mukana. Totta. Mutta siinä pitäisi olla vain kunnon köyriä sillä, että kaikki ostaisi yhden. Ja joo. Siihen aikaan eurojuusto oli vielä eurojuusto, niin olisi saanut ekillä tarjottimia. Ja saikin. Mutta, ja siis onks ne vieläkin niitä? On ne aika samanlaisia vieläkin. Eikö se mehän ollut? On. Mutta ei ne tuommoisen niinku henkilöauton alla, niin ei siis niinku mitään ekstra rubberi, niin kyllä se on varsin nopea ilo, kun se asuu vasten palaa puhki se tarjoti. Joo. Semmoset. Joo. No ei se ehkä ole niin vakaveri, koska se, että Ronald McDonald varastetaan jostain ravintolasta. Tämmöisestä mulla ei ihan oikeasti ole mitään tietoa. Olen nähnyt lehtijutumaan jos. Jossain internetissä muistatko, kun oli joku mikä Hulk Hogan patsas pöllitty jostain tästä oli joku helvetin hyvä, jossain foorumilla oli, että jostain ravintolasta jostain pöllitty Hulk Hogan patsas, siis baarista tai jostain. Joo. Ja sitten laitettu etsintäkuulutus, että löytyisikö tätä näin. Ja sitten siinä oli linkattu kommentteihin, kun joku oli pistänyt paikallis johonkin ryhmään, että meidän taloyhtiön hississä on Hulk Hogan, että kenenkään helvetti tämä on. Löysi takas kotiin. Pitää kaivaa se jostain. Muistan kyllä. Joo. Muistaako kukaan muu vai onkaan tämä mun mielikuvituksen tuotetta? Jos joku muistaa, niin kommentoikaa alle Hulk Hogan. Toivottavasti löytyy Googlen kautta se uutinen vielä. Joo, toivotaan. Joo, saatan alkaa epäilee jotain, jos ei löydy. Joo. No, mutta mennään takaisin aiheeseen. Niin autoharrastaminen alkoi Volkswagen Caddystä. 1-koppainen, 1.6 turbodiiseli. Ei mikään turbo ollut, kuvaparihan se oli. Yksikutainen diiseli. Joo, aika kultaa muistot. Kyllä, kyllä. Selvästi. Mutta ei, se oli myöhemmin turbodiiseli, tämä tarina jatkuu. No niin. Eli yksikutainen vaparidiiseli, 4-ovinnan aski. Ailin sillä siis töihin Karjaan ja Lohjan väliä varmaan 1,5 vuotta. Nyt ihmettelin lähinnä, että olen ajanut sillä kotikatua pidemmälle. Koska ei ole kauhean hyvä tuote tommonen. Älä nyt. Se oli mä ostin sen en muista, muutaman tonnin se makso. Ja se oli madallettu, siinä oli ATS Classicit alla 13-tuumaset. Se oli madallettu, takana oli 2,5-tuuman droppipalat, akseli flipattu jousien päälle. Erittäin nice, hyvä tuote. Ja sit siinä niihin aikoihin, mä muistan, että oikohan se ennen sen auton hankkimista vai sitten sen auton hankkimisen jälkeen, niin Varen kanssa pohdittiin jotain niin kuin kimppatallihommia. Se voi olla, että se oli ehkä niin, että se oli sen auton hankkimisen jälkeen samana kesänä, kun sitä pohdittiin. Ja silloin päädyttiin ottaa ensimmäinen kimppatalli, mikä oli Mustiolla, yhden, no mulle silloin tuntemattoman varrelle vissiin tutun äijän takapihalla, semmoinen 4-auton talli, missä talvella kun oli pakkasta ulkona 20, niin sisällä oli 30. Oli kylmä. Ja meitä oli siis silloin universumin ilmasto siis imeytyi sen tallin läpi tänne ulkoilmaan. Joo, se oli todella kylmä talvisin. Ja me oltiin siinä 2 vuotta silloin. Meitä oli silloin Kanasen Jani, Varelius, minä. Ja olisiko ollut Kimmo ainakin siinä pyöri, silloin Lehdon Kimmo. Olikohan meitä muita? No me 3 oltiin siinä ainakin silloin niin kuin, voi olla, että Kimmokin ehkä siinä oli tai joku muu. Mun me 3 siinä oltiin ja silloin itse asiassa maailmanlopun vehkeet alkoi ylipäänsä. Ja se alkoi sillä, että kun mä ostin se Caddy ja rupesin tietenkin tekemään projektia siitä, mikä on aina fiksua uuten autoharrastajan, niin ruveta tekemään projektia, mistä ei mitään haju, mitä ei osaa. Mutta siinähän sitä oppii. Kyllä. Ja ainakin purkamaan autoa ja toteamaan, että myydään projektina vai? Osin mä olen juurikin näin. Ei aivan täysin, mutta melkein. Ja silloin maailmanlopun vehkeet sai alkunsa niin, että Kananen oli ostanut semmoisen ykköskoppaisen avokolfi, mikä silloin edelleen, semmoinen sininen, moni on se varmaan tapahtumissa nähnytkin, sininen ykköskoppainen avokolfi ilmajousilla ja kromaatuilla BBSR sinne. Ja
Mitä? Ah, oh, niin katsos. Sehän sattukin sopivasti. Koristaakin. Joo, sehän oli, siis se on tämä auto tässä. Joo. No Kanasella oli tämä jo silloin. Varrella oli joku ykköskoppainen varmaan kans silloin ja mulla oli se Caddy. Ja tota, silloin tallitouhu aloiteltiin ja tota, Kanasen ykköskoppaisen Golfin ilmasäiliössä oli maailmanlopun systeemit tai jotain, joku semmoinen tarra edellisen omistajan laittama. Tai jossain siellä mun mielestä se luki maailmanlopun systeemit. Ja en mä tiedä, mistä se sitten kääntyi maailmanlopun vehkeet. Varjo Faija ainakin joskus puhunut aina jotain maailmanlopun vehkeet, kun on ollut joku ihan sysi hyvä auto esimerkiksi myyntirivissä. Niin se on puhunut. Ja sitten se on jotenkin siitä muotoutunut niin kuin käsitteeksi. Ja silloin, kun mä sitä Caddy rupesin tekemään, niin mä tein tietenkin No Pokemon sit foorumille siitä projekti Topikin. Että nyt tapahtuu. Tämä vakuuttavuus niin kuin vaan kasvaa tässä sun autoharrastusuran. Niin sä oot ottanut ne oikeat askeleet heti alusta. Etuvetoinen vapari diesel. Joo. Mihin menisi tekemään foorumikertomusta? No Pokemon shit foorumille. Joo, okay. Mihin menisi talli? No Mustiolle. No, mimmoisen talli? No ihan helvetin kylmä. No, tässä rupeaa olemaan. Tässä rupeaa olla semmoinen värisuora paikka nyt, että nyt mä odotan, mitä se seuraa. Joo, no tota, mistä mä nyt sitten jatkaisin? No se foorumille kirjoittaminen heti niin sitten sillä, että luonnollisesti Varilius tuli sinne sitten trollailemaan sinne foorumiin mukaan, ja sitten se kääntyi siihen, että sitten ruvettiin kertoa niin kuin kaikista meidän tallinautoista siellä. Ja sitten se jossain kohtaa jäi vaan maailmanlopun vehkeet nimeksi. Voiko vähän valasta tämä mua, koska tämä niin kuin No Pokemon Shit on siis käsitteenä tuttu, mutta mä en ole siellä foorumillakin pyörinyt. Mm. Silloin kun se oli, onko se niin kuin edelleen olemassa evolvoitunut siitä johonkin? Onko se? Oho! Mm. Ootko kuullut semmoista kuin CDLC? Olen, ja mä ennäsin sanoa sieltä sen ääneen, mutta en ollut ihan varma, että onko se, eli se siis, yhteys niin kuin siinä. Eli NPS, eli No Pokemon Shit, niin sehän oli siihen aikaan vastaan niitä kaikkia sun harrastaja-autoja, eli erilaisia kuitukippoja ja kaikkea. Eli kaikki piti olla matalaa ja cleania ja OEM plus ja niin kuin siistä ja auto. Eli uusi tyylisuuntaus, mikä tuli oikeasti valloilleen sitten sen jälkeen. Joo, ja siis mä muistan tämän, koska tämä nimi No Pokemon Shit alkoi pyörimään silloin niin kuin silmissä. Juuri silloin, kun mun oma, mistä voidaan keskustella myöhemmin, niin oma täältä kitinhuuruinen tuning-autohistoria oli loppumaisillaan. Kyllä. 2010 nurkissa varmaan niin kuin lähti semmoinen New Generation liikenteeseen aika lailla. Joo, se oli sitten jo aika lailla loppunutkin, mutta just, että sen niin kuin muistan, kun se tuli joskus. Siinä niin kuin siis plus minus 5 vuotta. Pystytkö tähän valaseen, vaikka naapurikerho onkin niin sanotusti, niin milloin se suurin piirtein muuttui CDS? Nyt en kyllä muista ihan. No tarkistellaan. Siis se on jotain 2010 ja 2015 välissä, jos se niin kuin ihan väärin muista. Joo, no kumminkin. Ja tota, se rupeaa olemaan niin kuin 10-vuotinen. Kyllä se rupeaa olemaan Antti ja Nikololla. Eli sitten NPS sai pienen porukan homma, mikä kasvoi ja kasvoi. Ja tota, siellä on niin kuin ennen meitä semmoinen niin kuin tiiviimpi OG-porukka, mikä edelleen pitää yhtä. Ja ketä mäkin tunnen nykyään. En tuntenut silloin siis ketään. Mm. Ja silloin käytiin, olisiko se sitten ollut 2015 vielä sitten toi Big Meet NPS nimellä. Ja sitten olisiko se 2016, että noin olisi ottanut se CDS. Mutta enikin se siitä kehittyi ja sitten jossain kohtaa muistaakseni niin NPS-foorumin perustajat kautta perustaja huhuili, että jos joku ottaisi sen haltuun TMS ja sitten siitä evolvoitu CDLC-foorumina ja sitten CDLC-foorumi evolvoitu CDLC-communityksi, sitten foorumi kuoli. Se on varmaan vielä ehkä olemassa, mutta hiljasta on niin kuin kaikilla foorumeilla. Mm, ja siitä on tullut nyt sitten CDLC nykymuodossa. Joo. Ja tota, meidän harrastehistoria siis meni niin, että me harrasteltiin Volkkarit silloin. Se on niin kuin siis ykköskoppasia, golfeja ja kädyjä ja muita meillä oli siinä useampia silloin. Ja selkeä tyylisuunta. Niin, kyllä. Tavallaan niin kuin, että niiden kanssa pyöritti. Joo, kyllä. Joo. Ja tota, se eka talli muuttui sitten siihen, me muutettiin siitä 2000. Olisi pitänyt kaivaa nämä vuosiluvut kyllä etukäteen esille. 2015. No noin. Noin, 2015 ehkä muutettiin sitten ekaan
Lohjalaisen kimppatalliin, ja silloin tuli Kimmo mukaan, Bomba mukaan, ainakin. Meitä oli silloin, meitä oli Bomba, Kanane, Varelius, minä ja Kimmo. Eli siis käytännössä sekin on niinku, niin joo. Ja sitten oli toi yksi Miska oli siinä jonkun vuoden verran varmaankin. Niin eli niinku tääkin niinku tavallaan sen, niinku sen hetkisen porukan kasvaminen, että kun siinä kohtaa, kun mä oon niinku silloin 2016 on kuvattu Dude Watch My Drift Car-sarjaa sun kanssa, niin siis silloin on ollut ihan uusi juttu tää, että on ollut Bombaa ja oisko? En mä muista. Meinaaks? Vai oisko se ollut sit jo... Ei, se on ollut 14 varmaan jo. Mut kuitenkin, että siis se on ollut tavallaan, että kun me on tutustuttu just silloin niin 14. No niin, nyt hold your horse. 2012 me ollaan tää perustettu koko homma, kuten sun paidastakin voi päätellä, mikä on viime vuoden paita, 10-vuotishomma. Eli 2012 on perustettu, se otettu se eka talli. Siellä oltiin yksi tai kaksi talvia. Eli sit se on ollut 13 tai 14, kun me ollaan muutettu Lohjalle, vanhaa teurastamoa. Ja silloin on niin kuin sit taas tullut vuokralle siihen samaan vuokratalliin Bomba ja Kimmo lisäksi. Niin 2014. Joo. No niin, eli se on ollut niin kuin silloin, kun me on tutustuttu, ja sitten kun mä oon tutustunut Bombaa ja Kimmoa, niin ne on ollut kans silloin niin kuin ihan tuoreena tässä mukaan. Joo, mutta sen verran nyt niin kuin newsflashi, että kaikkihan me ollaan Karjaalta ja ei, kaikkihan siis, ollaan niin kuin, joo, sit pyöritty, että ei se, niin kuin, se, että vaikka ne tuli samaan vuokratalliin ja niin kuin oli MLV-porukkaa, niin ja onhan ne MLV-porukkaa edelleenkin, niin ei, niin kuin, ei se ollut mikään niin kuin uusi juttu sillä, että niiden kanssa me ollaan koko nuoruus vietetty. Niin kuin se on niin semmoinen tiivis kaveriporukka kuitenkin, ja siitä vaan niin kuin osi on sitten siirtynyt aina talleissa mukaan. Ja 2015 ollaan muutettu tuohon nykyiseen Lohjan talliin, ja sitten jossain kohtaa siitä sitten porukka kasvoi vielä Laukkasen Mikellä. Meitä on nyt 6 ollut siinä vuokralla sitten aika monta vuotta. Ja hauska yksityiskohta on se, että Mikke, Bomba ja Kanane ovat serkkuja keskenään. Eli meillä on niinku samaa perhettä ja sitten on 3 muuta. Sitten taas noiden vuosien aikana, kun on niinku ollut talli, niin se käddy-asiahan eteni. Tälleen vähän pompitaan asiasta toiseen, mutta se käddy-asia heitin niin, että ekana talvena päätettiin, että mehän swapataan siihen turbodiisseli. Ja eihän mä mitään osaa tehdä. Se on varmaan tullut jo selväksi. En osannut silloinkaan, eikä oikein osaa nyttenkään. Mutta silloin me purettiin sen nippeleeksi, nappeleeksi, se oli kuulen niin kuin ihan irtolohko siinä. Ja edelleen kuulen satunnaista vittuilua siitä, kuinka mun mielestä on hyvä idea maalaa lohko valkoiseksi. No, voitte kuvitella, että kuinka kauan se oli valkoinen, ei kauaa. Ja silloin meillä olisi männät kaikki irti. Vanhas Volkari turbodieselissä. Joo. No niin, no se oli muutenkin vähän surullinen se projekti. Niin, siis mä ostin silloin Venton, missä purettiin moottori. Venton? Juu. Tuleeko muistoja mieleen? Yksi syy TDI. Ei kun TDI, ei se mikään ei ollut, kun se oli TDI. Joo, ei tota... Ei tommosia nakunakuhommista, niin ei ollenkaan. Mut kori on hieno. Joo, AAZ. Siihen nostettiin keulille. Ja se paalattiin se kori. Ei. Ja nyt sattuu vähän siihen. Ei se haittaa. Se oli ihan hyvä päätös. Joo, niin. Sit vapattiin se yksysi TD-moottori siihen. Ja sit mä halusin maalata sen auton silloin. Mulla oli siihen niinku visio, millainen mä haluun, että se auto on. Ja sitten mä vein sen kaverille maalattavaksi ja 2 vuoden päästä, kun sille ei ole tapahtunut mitään, mä möin sen sille kaverille. Että silloin se sitten meni. Mutta tarina jatkuu. Viime vuonna sain joltain hollantilaiselta Jannulta, ehkä hollantilaiselta, nyt pahoittelut, jos on jostain siitä vierestä. Saattaa olla belgialainenkin. Jannut viesti, että silloin se mun kädny. Ja se on maalattu se edellisen omistaja sen kaverin toimesta, kenen mä etin sen maalattavaksi. Niin se on maalannut sen, ja sitten se on myynyt sen pois. Ja silloin Instagramissa kuvii siitä kädystä, kun se ajelee Amsterdamissa. Se sama, minkä kanssa mä en olisi lähtenyt kotipihaa pidemmälle enää tässä vaiheessa. Niin se painelee sen kanssa ihan fiiliksi, se laittoi viestiä, että onko tämä sun vanha. Mistä se oli kaivannut? Jostain Instagramista se oli. Aika kova. Se oli joku,
Vai olikohan se norjalainen Jannu? Niillä oli vaan Amsterdamissa jossain jotain. En mä muista. Siis jos, joku ulkomaalainen hän oli kuitenkin. Joo, ku, ei, mut se, ei suomalainen. Mut se, ei, mutta se on muuttumassa nyt Suomeen ilmeisesti. Ja sanoit, että jos haluat ottaa katsoa sitä autoa, niin tere tulemasta. Siis millä järjellä se nyt just se oli jo muuttamassa Suomeen? No en mä tiedä. Varmaan sen takia, että se osti hyvän kädyn Suomesta. Ja varmaan, varmaan haluaa se kädyn sukujuurinen. Markkinaa on. Niin. Markkinaa on. Joo. Pakko lähteä kattoo. Mutta joo, kyllä hattu nousee, kun on painanut Amsterdamiin sen kädyn kanssa. No joo. Siinä on, se on, se on kyllä. Joo, no se kädyn jälkeen sitten mä ostin Mitsubishi Legnumi. Mä ostin siis prätkä. Oikeesti? Onko sulla Legnumi? On, on, on. No sieltä se nyt tuli se värisuora sitten. Joo. Oliko hyvä peli? Oli se ihan hauska. Siis oikeesti ihan, ihan kiva. Automaatti. Totta vitus. RHD. Joo, joo, JDM. Nahkapenkeillä. E-kang. Aa. Joo, muuten ihan. Jotain sen tää ruksan. Oli mun prätkäkin siinä välissä, muistaakseni yhden kesän. Jommas kummas. Ei kun se oli sen Legnumin jälkeen, oli sit prätkä. Ja sitten, mä ostin talviautoksi vuosi kaksi sen Legnumin jälkeen. Siinä oli kaikkia käyttöautoja välissä, mutta sitten mä ostin sen Skyline talviautoksi. R33. 32. Ai niin, oli mun se R33kin jossain kohtaa. Mihin se sitten oli? No se oli sitten taas, se oli siinä vaiheessa sitten, kun me muutettiin sen ekaan Lohjan talliin, niin silloin mulla oli se. Mutta se ostettiin väkisin mut pois. Musta kolmikolkki. Musta kolmikolkki, ja se oli aikamoisen, no siihen aikaan Pokemon-korisarjalla, ja nyt jos sitä katsoo, niin ihan jees. Niin nimenomaan. Se oli sitä aikaa, tiedätkö, että se oli niinku Joo, ne, mut, on, mutta, ne on kyllä kestänyt, siis ne on vanhentunut arvokkaasti. Joo. Se on niinku kolmikolmonen, kyllä ehkä niinku... siitä on tullut niinku iän mukaan koko niinku kyllä mä haluaisin sen, ainakin niin, semmoisen GTR. Siitä on tullut iän mukaan niinku tosi paljon reilusti paremman näköinen, parempi fiilis siinä autosta niinku kuin monesta muusta, että se sen niinku tavallaan fiiliskäyrä just iän mukaan noussut ihan pystyyn. Just eilen katsoin jotain YouTube-videoa, missä oli 3.3 ja sanoi ääneen vielä, että tommonen tarvii vielä joskus ostaa. Harmi, että niitäkin hinnat on nyt kyllä sit taas sitä luokkaa. Ja ei ole hirveän hyviä enää niin kuin saatavilla. Hyvät pysyy talleissa. Mutta joo, semmoinenkin mulla on jossain välissä. Mutta ei niin kuin oikein millekään niille sitten tehty mitään. Mä ostin autoja ja ajelin niillä. Koska se kändy opetti sen, että ei kannata tehdä mitään, jos meinaa ajaa. Niin hyvät autoharrastuksen ensiaskeleet. Joo. Ensimmäinen projekti opetti sen, että älä tee mitään, jos aiot ajaa. Joo, ja mä oon tykännyt ajamisesta, niin mä oon yrittänyt pitää ne yleensä ajokunnossa. Ja se Skyline oli sitten semmoinen, että sun kanssa me väännettiin siihen häkki. Se oli silloin just... Se 3.2. Joo, se on ollut silloin 15 talvella, kun me ollaan väännetty se häkki. Joo. Koska se oli silloin, se oli sitten taas ton nykyisen tallin niin kuin ensimmäinen talvi. Joo. Me väännettiin siihen silloin se häkki, ja sitten mä vaihoin siihen, ostin siihen valmiin Marteliuksen pakosarja ja HX35 ja... Mistä sekin kaariprojekti sai niinku alkuunsa, että mä tulin ne tekemään? Siis... Eikö silloin no, tehty vielä sitä? Siis ei, ei, me vasta oltiin niinku no, tutustumisvaiheessa se, tavallaan. Joo, se oli se 15 syksy, kun me oltiin, käytiin Venetsiassa ja Latviassa ja sillä lailla. Sehän oli niinku ihan se. Aivan. Eka niinku syksy. Ja silloinhan me oltiin sovittu, että me tehdään se videoprojekti. Niin varmaan kai oli jo. Kai sä siihen jotenkin yritit voidella mua sitten, kun... Siinä varmaan on ollut jotain tämmöistä. Joo, lahjo uhkaa kiristä. Joo. Se on ollut yleensä tässä yhteistyössä se tapa edetä. Niin, Erittäin vahvasti. Niin silloin sitten, mä ostin se talviautoksilla. Ihan vaan, koska voi ostaa talviautoksi semmoisena. Se lähti sitten aika vauhdikkaasti siitä niin kuin repeltä perinteisesti. Ja siihen paranneltiin silloin sitten... Sen ekan talven jälkeen tehtiin ne häkit ja aika se ekan talven aikana. Se on varmaan ehkä se ekan talven aikana, kun se lähti saman tien. Syksyyn se ostiin ja vaihoin siihen kuppipenkit ja sitten mä kävin sen kanssa jäärällä ajamassa pari kertaa ja sitten siihen ruvettiin tekemään häkkiä. Keväksi saatiin häkki valmiiksi, saatiin se pakopuoli paranneltua. Sitten oli Jumal Nistune, käytiin nimeltä mainitsemattomassa penkissä penkittää sitä ja säätämässä ja sen koomin siinä autossa ei ollut tyhjäkäyntiä. Joo, se jäi sinne. Joo, se jäi sille reissulle. Siinä oli 363 hevosvoimaa silloin. Ja reilu määrä hevosvoimia. Kyllä. Ja, no, niin, no. Joo,
No siitähän nyt on taas miniona tarinaa sitten, kun Matti vähän harjoitteli, miten näitä autoja rakennellaan, niin mä laitoin semmoisen käsijarrukaavan, mikä oli melkein katosta läpi semmoinen tuosta noin metri ylempään nyittävä malli, ja siitä on kans kuullut muutaman kerran sen jälkeen. Ensimmäisen ratapäivän jälkeen kyrälläköi sit puolet pois, että se jäi sinne kojelaudan taakse piiloon, ja sit se on hyvä, kun sitä siirsi tallilla, niin kun ei siinä ole sitä tyhjä käyntiin, niin sit joutui koko aikaa ole kaasun kanssa höplällä, kytkimen kanssa toinen jalka, ja sit käsijarrukaan vetää sitä. Se on tyhmän näköis, kun sitä ailisi, ja pitkin rataa silloin nykii sitä käsijarrua koko ajan. Kyllä joitakin asioita niin olisi voinut jättää tekemättä. Aika moniakin. Jos noi on ne, jos toi on yksi pahimmista sudenkuopista, niin aika hyvin menee vielä. No, sä et tiedä kuinka monta kertaa siitä on mainittu. Aivan. Joo. Ymmärrän. Joo, pienikin asia muuttuu isoksi, kun sen tarpeeksi monta kertaa toista. Kyllä. Ymmärrän. Joo. Sillähän sitten käytiin ajamassa höntsää pari kesää. Joo. Ja silloin ekaa kertaakin, kun sä olit kyydissä silloin ihan ekaa kertaa, kun mä oon ajanut. Niin mä kävin ajamassa tyylin kaksi kerrosta tuntumaan, ja sitten sä tulit kyytiin. Ja ne traumaattinen kokemus, kun muistinkuvat ei sanonut mitään. Joo, no se oli kyllä varmaan traumaattinen puolitoista kierrosta. Missä me oltiin? Kouvolassa. Kouvolassa? Kouvolassa puolitoista kierrosta, ja sitten pääsuoralle, kun tultiin, joo, niin kytkimeen se, kun siinä on se haarukka. Joo. Niin siellä on se... Jääkö siinä polipohja? Joo. Joo. Niin puolitoista kierrosta päästiin. Joo, kyllä mä sen muistan. Se oli se reissu, kun teille tuli... enemmänkin noita liukureita, niin tuolla autokuljetusrekalla sinne. Se ei ollut vielä se. Se oli, se oli eka... siis edellinen. Joo, mutta me pidettiin syksyllä kaksi ratapäivää. Niin, samana syksynä joo. Ollut se keikka. Joo. Niin, mulla oli silloin sun kärry ja pakokuule lainas. No ilman, koska mä oon tullut katsoa, että joo, miten ne voi. Joo, kyllä. Joo. Niin sillä ajeltiin silloin. Sitten se 16 kesä, mulla oli se vielä... Joo, ja sitten silloin 16, kun tehtiin videosarjaa sun kanssa, niin silloin mun niinku vahvana oli ajatus se, että niinku mä haluan seuraavan auton, ja mä haluan nopeamman auton ja paremman auton, ja mä haluan V8 ja suorakytkyaskit ja muut. Se oli niinku pakko olla. Joo. Ja silloin mä sitten möin sen Skylinen mielestäni kovaan rahaan silloin, 9 500 €. Koetapa nyt ostaa ihan mitä tahansa R3 Skylinea, ei ole lähdössä. Ei se muuta ei. Ja möin sen silloin syksyllä, ja sit mä ostin Anttila ja nyt väkisin sen mun edellisen Nissanin. Onko se kuvailla, että miten tää väkisin ostaminen? No se ei ole myynnissä, mutta sit mä vaan intin niin kauan, että se möin sen. Pommitin sitä. Monta kertaa toista, niin yhtäkkiä juu, se olikin sitä mieltä, että kai se sit on myynnissä, kun jengi soittelee. Niin kyllä, joo. Mut se mä ostin väkisin. Väkisin silloin ja se oli kyllä hyvä peli. No sehän oli aiheena kyllä niin kuin siis silleen, että siinä oli, silloinhan me tehtiin se sitten täällä omin pienin kätösin rakenteellista ja sulla sitten vähän parempaan jiiriin. Joo, se oli kyllä, siitä muistan kyllä sen, että kun me käytiin sitä syksyä koestamassa Laukkasen Miken kanssa kahdestaan, niin ensinnäkin menomatka meni helvetin hienosti sillä tavalla, että meillä oli syyläri jäässä, kun me päästiin pesämäelle, niin ensimmäinen puolitoista tuntia me odoteltiin, että se syyläri jäähtyi sen, tai sulaisi ennen kuin me uskaltettiin lähteä käymään, että jos vaikka vesipumppukin on jäässä, niin ei mennyt sitten kaikki ihan soronoon. Niin me työnnettiin se aurinko ja masennuttiin autossa pesämäellä. Oltiin ajettu 4 tuntia sinne ja sitten ollaan siellä vaan, että olisi paajaa. Ja se oli ihan karmea se auto ajaa. Se oli niinku siis ihan karmea. Se ei ollut yhtään semmoinen, miten se Skyline. Skylineissa oli Driftworksin Geomaster-navat edessä, ja silloin sun kanssa varmaan ne kulmatkin katsottiin, ja se oli oikeasti todella timanttinen aja. Ja sit toi uusi Nissan, niin... Mä en usko, että me on sitä 3.2 pyörän kulmia tässä säädetty. Mä luulin, että ne on tehty ihan rullamitalla jossain. Ei ole, kun ne on tehty Hessulla tuossa naapurissa. Niin, mut onks mä sit ruuvannut ne? Oot. No niin, mä no tuon auton tähän ja sit sä oot, joo, käynyt Hessulla tosta. Perus katukulmat siinä. Joo. Joo, mut tän mäkin muistan, kun sä pistit mulle viestiä siihen pesämään, että tää on ihan kauhea, ja sit tää tekee tätä, ja sit tää tekee tätä, ja tää lähtee vanttuusta, ja tää menee ihan minne sun sattuu. Se oli semmonen, että siinä, niin kun siis tornin kohdat, kun olis pitänyt 4 painaa kaappiin, niin mä mieluummin olisin painanut itteni arkkuun kuin kaappiin se nelosetkin. Niin kun, se oli ihan hirvittävä. Ja sittenhän se paljastui myöhemmin, että siinä oli 0 Ackermanni, ja sitten se teki sitä, että esimerkiksi pesämään päätykurviin kun ajo, niin kun sen pisti vinoon, niin tietyn kulman yli kun se meni, niin se ei jatkanut sen kaarteen niin kuin mukaisessa kulmassa, vaan se lähti aivan suoraan siihen
niin kuin luistosuuntaan. Joo. Eli grab walkia veti. Jep. Ja eihän sitä niin kuin siinä ajaessa, eihän sitä tajua, mitä siinä tapahtuu. Vasta sitten kun katsoo inkaari jälkikäteen, niin se näkee, kuinka se auto lähtee niin kuin ihan väärään suuntaan, niin, ihan kesken ainakaan, mutka. Ainakaan noilla niin kuin ajokilometreillä. Ja sitten niin, muistan se niin kuin vielä, että sit siinä oli niin kuin ongelmia, että se vatkasi suoraan ihan hulluna. Että se sitähän se teki aina, niin kuin, joo. Se teki sitä vielä, joo. Tai tekee edelleenkin varmasti. Joo, mutta ei niin rajusti mä väitän, että ei. Ei, ja sitten, niin. Tai siis tekee se sitä ihan samalla lailla, mutta se vaan nyt osaa lopettaa. Ei se tarvi mitään muuta kuin vaan käännä, niin sitten se lopettaa sen. Sehän oli eka kerralla sitten seuraavana vuonna, kun mentiin sen kanssa ajamaan, kun oltiin tehty ne kulmat, niin se teki sitä ravistusta eka kertaa silloin. Ja se ilmeni sillä lailla, että mä pesämäällä kiihdyttelin nelosen tappiin melkein, eli joku 180 kyytiä, ja kun hipasi jarrupolinta, niin se rupesi vatkaa sillä, että kojelauto meinasi lentää ikkunasta pihalle. Ja mä olin ihan varma, että mä kuolen sinne päätyyn, kun mä olisin kautanut jarruttaa, kun mä luulen, että mut lähtee vanne irti tai et jotain, niin kuin, että etukelkkaa irti tai jotain. Sehän hakkaa, kun Weisfappi joutuu säätämään useasti niin haritusta, niin sitten tossa tilanteessa se alkaa niin kuin repiin sitä. Joo, ja se tekee monilla muullakin. Joo. Sitä mä oon kuullut jälkikäteen. Olihan siellä, niin, no joo, oli siellä alustassa vähän muutakin silloin. Oli siinä siis paljon muutakin, joo. Tai pari muuta juttua, mitä katsottiin kuntoon silloin, kyllä. Kuin ne kulmat, mutta kuitenkin. Joo, mutta se teki niin kuin paljon se, että katsottiin ne kulmat silloin talven. Sitten se oli oikeasti hyvä vetää. Ja sittenhän me sun kanssa ollaan ne kulmat tehty joka vuosi, ja joka vuosi niin kuin lisätty aurausta taakse, ja joka vuosi kaivettu vähän pitoa lisää. Ja mä ajoin sillä aika paljon, ja mun mielestä niin kuin me kehitettiin sitä alusta säätöjen mukaan, niin kuin sen mukaan, miten mun kilsat kertty. Niin, siis eli kun kokemusta karttuu, niin sitten tehtiin koko ajan pikkuhiljaa niin, rajumpi ajaa siitä. Aina kun tuntui siltä, että pystyy ajaa sen auton NS-tappiin, nyt tarvitaan lisää aggressiivisuutta, lisää pitoa muuta, niin sitten sitä vietiin koko ajan sinne suuntaan sitä autoa pikkuhiljaa. Ja se etenee katupyörälläkin niin kuin nyt viime vuosina niin oikeasti tosi hyvin. Mm. Ja viime pari vuoden aikana mä kokeilin muutaman kerran semisliksiä ja sitten kyllä totesin, että sit on niin kuin, seuraava steppi on sitten... On, niin tuommoinen, mikä tuossa Mustangissa nyt on tulossa sitten. Siinähän on siinä sun vanhassa Nissanissa niin pari juttua, mitkä siitä niinku tekee yllättävän nopean auton. Kevythän se nyt on ylipäänsä. Mut niin se oli mitä 1080 kiloa. Joo, ja sitten siinä on Syyrinen Joni sen aikanaan rakentanut, niin silloin oli vielä valloillaan tämä sama, mikä mun vanhassa autossa, eli moottori on tuotu reippaasti taakepäin, niin se kyllä tuntuu siinä on, ajassa. Niin siinä on damperi on etukelkan kohdalla, tai ihan, ei hammastaan koko etukelkan kohdalla. Niin, siis se on siinä niin kuin, kampiakselin hihnapyörä on siis niin kuin etuiskuvaimentimen kiintyspisteen tasalla. Joo, aika kyllä. Lailla, että se on sen 15-20 senttiä työnnetty niin kuin nykymallista, mihin sen saa laittaa. Niin keulla sen verran tilaa, että joku mäyräperhe mahtuisi asumaan ihan hienosti. Että. Joo, se tekee kyllä. Tekee aika reilusti siihen auton balanssiin ja siihen, niin kuin, että miten se etenee. Tuommoinen. Ja se on 4,9. Me punnattiin siitä kulmapaino, niin sehän oli 4,9,5 painojakauma. Kyllä. Ei se, niin, olisiko se eteen taakse ollut niin hyvä, en muista. Oli. Voi se olla. Oli. Joo. Se oli oikeasti, se oli tosi lähellä 50-50, vai 4,9,5 tai joku tämmöinen. No, kuitenkin siis lähellä, todella, että se on niin tommoseksi autoksi niin kuin monella mittarilla katsottuna oikeasti aika hyvä vehjes. Kyllä. Ja kyllä nyt... Salmen Joona, kenellä mä sen möin, niin on kehunut, että on hyvä pelivetä. Joo. Ja kyllä voin niin kuin haikeudella muistelen sitä, koska se oli oikeasti makea. Mulla oli se, mä ostin se 2016 syksyllä. Niin mulla oli se siis 6 vuotta. Just ensin sanoin, kun sä sanoit, että 2016 syksyllä ostin sen, niin melkein livahdin tähän väliin, että niin joo, ettei se sitten kuitenkaan kauhean kauan ehtinyt sua. Joo, no 6 vuotta. Joo. Sinä aikana 2 teknistä keskeytystä. Toinen oli muutama vuosi sitten tuolla Kaanaassa, oli mitä ilmeisimmin vetarin puutit päässyt löysälle, enkä ollut alustan puutteja tarkastaessa tajunnut niitä kattoa. Ajoin Jorkin perässä ja sitten siinä oli joku tilanne, niin semmoista noin pikkasen kävely vauhtuu 3 kyydistä, niin 3 kaapissa on noin kytkin mouku. Niin sanottu DJ Jepes pommi. Juu, semmoinen pommi, että vetari sanoi, että moro, ja pultit poikki ja vetari soiraksi. No, mulla oli varavetareita tallilla, ettei se ollut kuin yhden illan jumppa, kun mä sen sinne vaihtoin. Ihan itse vaihoin kuule. Vaihoinko? Vaihoin.
En tiedä taaskaan, mitä olin tekemässä, mutta vaihoin. Ja onnistuneesti ja edelleen pyörii sama vetari siellä. Ja nyt jos se hajoi, niin se ei ole enää mun vika. Aivan. Silloin pari kesää ajettu sielläkin. Joo. Ja nyt viime juhannuksena itse asiassa, tämä nitoutuu hienosti, koska viime juhannuksena Eno oli kyydissä ensimmäistä kertaa. Ja se on aina vähän halveksunut drifting-hommaa. Ja vanhana kiiharimiehenä. Niin, kyllä. Ja prätkämiehenä. Se sanoi, että ei se oikein niinku, ei sen ole suoraan haukkunut, mutta se ei ole niinku oikein. Ei ole vaan syttynyt. Ei ole syttynyt, just näin. Ja se oli Ruotsissa käymässä nyt kesällä juhannuksena, niin oltiin pesämäärä yksi päivä vetää. Ja ne tuli sinne. Ja mentiin Enon kanssa radalle. Mä oon käynyt kerran sen päivän aikana. Aukasen ranteet, kun mä en ollut vuoteen ajanut. Ja päästiin kaksi kierrosta, niin siinä tornin kohdalla nykäsi nelosen kaappiin niin lujasti, että mulla oli se keppi kädessä. jäi keppi käteen. En ole ikinä työtänyt tornin ohi nelonen kaapissa keppi kädessä, sillä että se ei ole kiinni, missä se keppi. Mutta niin, vaan työsin. Ja siinä sitten sain sit nysästä käännettyä vielä niinku liikkeessä, sillä että sain kolmosen päälle ja pääsin nilkuttaa varikolle. Kujalan Sami oli mukana silloin ja se tuli potkulailla tyyliin vastaan. Siitä varikolla, kun mä kolmosen kanssa jurnutan siitä, niin kun, että en uskalla pysähtyä, että mä pääsen sinne varikolle saakka, ettei tarvitse työntää. Ja heiluta ikkunasta vaan sitä vainekeppiä Samille. Sami, mitä on helvettiä? Ja hirvet kyytiin perään. Ja ennen kuin mulla on vyöt auki, niin Sami tulee siinä nappaa vainekepistä kiinni. Tai nappaa se kepi sit poikki. Onko sun työkalu? Mä oon tunkki ja renkaanvaihtotyökalu, eikä mitään muuta. Onko sun mitään työkalu? Ei ole mitään työkaluja mukana. Tuota kaukoselta, että se on tuossa vieressä, että siltä varmaan voi ottaa. Niin pojat kävi oikein kaukaiselta rälläkä, missä oli yksi millinen leikkuuterä. Sen kanssa hienokoneisti siihen vaihdekeppiin uuden viisteen sopivan ja reijät ja korjasi sen 20 minuutissa. Ja sitten niinku, jäi harmittaa se, että niinku mä kerkesin ajaa yksinään niinku kaksi kierrosta. Ja Eno oli vähän siellä, no tämmöistä tää nyt on. Ja sitten mä yritin siinä aikaa, kun pojat korjaili sitä autoa, niin sille niinku vakuutetaan, että tämä on hienoa hommaa, uskon vaan. Mm-hmm. Ja se oli vähän skeptinen siinä. Ja mä sanoin, että niinku, kun laji ei ole tuttu, niin mä sanoin, että niinku, helmi homma on sitten siinä kohtaa, kun niinku, ajetaan kaksi autoa lähekkäin. Että se on niinku, se hauski homma. Ja ei se oikein avautunut sille vieläkään. Ja pojat sai auto kuntoon, niin mä kysyin, että no mennäänkö uudestaan. Niin kyllä se sitten halusi kuitenkin lähteä vielä uudestaan. Ja kävi ihan hirveä munkki. Heinonen oli siinä, niinku, että kun ajettiin varikoon, niin Heinonen meni siitä edestä. Joo. Mä ajoin sen kiinni ja ajoin yhden kierroksen sen perässä. Mä en pysynyt, kun se ajoin semillä. Mm. Mulla oli katupyörää. Mutta Lauri hoksasi, että mä olin perässä, niin mä takasuoralla ajoin sen vierelle ja näytin, että tuu perässä. Ja saatiin, siitä on muistaakseni ehkä sen videollakin. Itse asiassa on Heinosen videolla. Siitä on klippi, kun se työntää niin kuin heinosmaiseen tyyliin, niin pyyhkii jälkiä molempiin kylkiin. Joo. Ja sen jälkeen Eno hyppäsi autostuloisessa. Se on ensimmäisenä, että nyt mä tajun tämän lajin. Se on niinku ihan laakista sillä, että yksi niinku pro-äijä käy työntämässä siinä niinku vieressä. Niin se niinku avautui saman tien se homma. Sitten sanoi, että nyt hän ymmärtää, mikä tässä on idea, kun siinä oli samassa jonossa useampi auto. Joo. Ja niinku meininki perinteinen semmoinen sekametelisoppa sillä, että nauraa itsekin vedet silmissä, kun kyllä. Ei tiedä, mihin suuntaan kimpoo kukaankin. Mutta tossahan toi niinku just tulee, että niinku tommosella niinku kaverilla, jolla on moottorirhutaustaa useista lajeista, niin se siitä huolimatta niinku vaati sen tavallaan todella semirajun omakohtaisen kokemuksen, just sen, että ei pystynyt niinku edes siitä, että oli kyydissä ja näkee niinku ulkoa, kun katsoo sinne radalle, niin näkee sitä touhua kuitenkin just semmoisena, mutta sitten kun se oli kyydissä ja näki sen siitä niinku puolen metriä etäisyydeltä niinku ikkunasta, kun se tuutetaan niinku etukulmaa siihen, kyllä. Niin aika makea juttu, että se, niinku sit se syttyi. Jep. Ja näin, mutta että tässä niinku ehkä myös sit on semmoinen niinku downside, että kuinka vaikea on oikeasti niinku saada se muillekin moottoriurheiluentusiasteillekin ja tämmöisille niinku harrastajatyypeillekin välillä niinku sytytettyä ne. Jep, kyllä. Mutta hieno oli just nimenomaan se, että kun saa sen kokemuksen, niin en mä vielä ketään tiedä kai sanoa, että no ihan paskaa tämä on siltikin. Niin, että niinku, et kyllä jokainen on syttynyt viimeistään kyllä, siinä kohtaa. Joo, kyllä. Ja Lauri pääsi vielä niinku todella lähelle. Joo. Se oli hyvä. Mä näin sen bussipysäkin kohan, mä kattelin, no siinä se tulee vieressä ja sitten puolen vaihto siihen tiukempaan neulan silmään, niin mä kuulin sen, kun se on siinä lähellä. Joo. Ja siinä vaiheessa, kun kuulee toisen, että se tulee perässä, niin yleensä se on kohtalaisen lähellä. Joo. Kilpauralla tämä oli niinku aina, tiiäksä, kun se oli huono homma, kun ajoit niinku, olit edellä
ja sit kuulet toisen koko suorituksen, niin se on niinku... Tiedätkö, mikä on kaikkein pahinta? Hakkaat kättä rattiin sieltä. Jos ajat Ylisipilä Eeroa vastaan, koska Eeroa on tunnettu siitä, että en mä tuota vasemman jalan jarrua oikein. Missä? 2016 Kuopiossa, niin se on varmaan 3 autoa pääsin mäessä, kun se eteni se auto eri tavalla, ja se ei tuota vasemman jalan jalkaa oikein tai jarrua oikein niin kuin ei ikinä opetella. Ei sieltä nostaa, jarruttaa siinä toisen auton. Niin, no kyllä. Eero on kyllä huippuäijä. Se on ihan loistava. Terveisiä Eerolle. Kyllä, kyllä. 10 minuuttia Matin kuvausura alusta loppuun. Tämä on oikeasti nopea tarina. Ostin kamera, otin kuvan. Ei. Huomasin, että olin hyvä siinä. Ja olemme tässä. Siis oikeasti se on lähtenyt, se on tullut, niin kuin siis, jos ei autourheilu ole tullut Faijasta verenperintönä, niin valokuvaaminen on. Ja tämä asialleen uusi tatuointi niin täällä, niin tässä on isäni niin, käsi. Niitä selkeästi vaan tulee sitä, kyllä, kaksi kertaa tarinaa. Kyllä, kyllä, juu. Niin täällä on Faijan käsi ja kamera. Kuvastaa nimenomaan sitä, että sieltä se on tullut. Mutsi aina heittää läppää, että kun me oltiin lapsiin, niin ensimmäisen 3 vuotta me luultiin, että isällä on yksi silmä ja sen päällä lukee Canon. vanha kunnon kyklop. Oh, kyllä, kyllä. Niin, sieltä on tullut toi kuvaushomma. Faija on ollut innokas valokuvaaja aina ja harrastellut sitä niin kuin pitkään. Ja itse asiassa ala-asteen johonkin Halloween naamiaisinkin minä olen pukeutunut lehtitoimittajaksi, journalistiksi. Et kuitenkaan tutkivaksi. En ihan valokuvaajaksi. Joo, ja siis siellä mä oon kuvannut niin kuin kersana jo aina kiinnosti ja alaikäisenä paljon. Ja joskus alle 15-kesänä harrastin pyöräilyä ja sitten jossain 15-kesäisenä, 16-kesäisenä pyöräily ei oikein kinostellut. Mä olin ihan paska siinäkin. Niin sitten mä menin pyörään ja ostin kameran. Noniin. Mut siinä kuvaamisessa mä en ollutkaan sit ihan paska. Yllättäen. Joo, se olikin erikoinen käänne. Vaihdetaan epäkuntoinen fillari toimimaan kameraan. Joo, kyllä. Siis mä ostin kameraa ja kuvasin innokkaasti kaikkea silloin. Ja paljon. Ja 18-kesänä tuli autot kuvioihin. Ja silloin kuvattiin kavereiden autoja, Vareliuksen autoa ja ketä kaikki meitä pyöri silloin nurkissa. Aika luonnollinenkin kombinaatio se. Niin, kyllä. Siinä. Ja niin kuin just se, että sit, kun MLV-täkin löytiin pystyyn, niin mä kuvasin niin kuin tietenkin sinne foorumille niitä juttuja. Ja sitä kautta niin kuin se autokuvaaminen lähtenyt. Ja MLVlle tehtiin 2012. Ensimmäinen video, kausivideo. Olisiko se 12? On se varmaan, se löytyy YouTubesta edelleen. Siellä on joku 150 000 näyttökertaa. Nois. Ja tehtiin se video silloin ja julkaistiin se YouTubessa. Ja Varelius linkkasi silloin GTI-magasinille. Ja muistan, että Vare ei sanonut mulle mitään. Se oli linkannut sen Facebookissa ja laittanut mun kuvapankin linkin siihen kylkeen. Joo. Ja että jos haluatte käyttää kuvia, niin näitä kuvia voi käyttää. Ja siis mä oon niin kuin, että se varmaan noin tee. Eihän se nyt varmaan toimi niin, että sä laitat johonkin vaan, että mun kuvia voi vaan käyttää. Joo. No, luojan kiitos. En sit kerennyt suuttumaan Vareliukselle niin kuin muuta kuin mielessäni. En kerennyt niin kuin ärähtää enkä mitään. Enkä varmaan sanonut sille edes tästä ikinä mitään. Ja ennen kuin kerkesin sille sit ruveta niin kuin mököttää ja kiukuttelemaan, mitä tuu sä tollaista teet. Niin sitten GTI-magasinen toimituspäällikkö Ilja Ojala laittoi mulle Facebookissa viestiä, ja se on muuten 2014 paitsi se video. No joka tapauksessa, joo. Se laittoi silloin viestiä, että haluanko tulla kuvaajaksi, ja halusinhan minä. Ja se oli niinku syksyä, niin mä oon aloittanut 15 keväällä vasta niinku päässyt kuvaamaan. Mulla oli niinku sopparit kaikki valmiina, ja mä talven pyörittelin peukalla, että mietin, että olispa makea kuvata sinne lehteen jotain. Ja silloin muistan, että mun selkeä targetti on se, että kun saa ensimmäisen kansikuvan, niin voi olla tyytyväinen. Ja no se tuli sitten 15 muistaakseni jo se kansikin. Muistelisin näin, koska silloin me jo sitten speksailtiin ja ihmeteltiin, koska silloin me tutustuttiin sitten siinä kesänä. Ja se ei tee mennyt kovin kauan, kun se tuli. Joo. Ja silloin oli niinku voittaja fiilis, mahtava muistan, homma. Muistan, että me on puhuttu tästä, koska kyllä. Se oli niinku sun eka kansi. Nyt en kyllä hävettää oikein, mutta en muista, mikä auto. Se on ollut Lipposen Ilkan golfi varmaankin. Onko se joku sellainen punainen? Joo. Onko se
mistä on tehty avolava, tai se... Ei. Se on vaan joku punainen golfi. Punainen golfi, vitoskoppa golfi, missä on... Koppa golfi. Kutosen keula. Aa. Joo. No, any case. Tuli ensimmäinen kansikuva silloin, ja sitten sen jälkeen mä kuvasin aktiivisesti varmaan 10 autoa vuodessa lehteen. Kyllä mun melkein niin kuin jokaisen numero oli aina yksi. Joo, kyllä se lähti silloin. Minun muistini mukaan se lähti silloin sitten niin kuin sillä lailla rullaille. Joo, ja mä halusin olla aktiivinen siinä. Joo. Olihan mun päivätuunit tietenkin. Tietenkin mä olen siis 2012 aloittanut myös tuolla Filmaksissa, eli nykyisessä kuvakauppa Fimakassa, jonka nykyään omistan. Eli mä aloitin silloin siellä hommat, ja se ostettiin se liiketoiminta 2015 se. Eli silloin mä oon aloittanut yrittäjyyden, ja sitten getarihommaa mä tein aktiivisesti avustajana, kunnes 2018 sitten tuli toi nykyinen kuvio, jossa Tiitisen Japen kanssa ja Kent Åkerbergin kanssa ja Kemppisen Henkan kanssa käytännössä tehdään lehden sisältö, ja kustantaja sitten vastailee kustantaja hommista. Me tehdään sisältöä ja vaikuttaa siihen niin kuin 100-prosenttisesti, mitä siellä on ja miten se lehti koostuu ja miten se tehdään. Niin, että siitä on niin kuin kansi ja niin, kyllä, siis sivuja välissä joo, muutamia. Niillä on joo, ja niissä on jotain kuvia joskus, ja pari rivitekstiä. Joo, mä mietin, että miten se voi olla tuollainen lehden tekeminen, tiedätkö, että kun niitä on kuitenkin tehty ennenkin. Joo, eihän se siis mitään raketti tiedä. Joo, että lehti, tiedätkö, ja seuraava numero tulee, niin se on niin kuin lehti. Niin, kyllä, just näin. Sitten siellä kerrotaan jotain. No joo, onhan siinä oma. Kyllä. Oma seveltäminen, kyllä. Mutta käytännössä siis harrastuksesta tuli työ. Vaikka se nyt oikein työltä tunnukaan aina, mutta... Niin, vai enää siitä harrastukselta? No sitäkään. En mä oikein tiedä, miten se on, kun ei se tunnu työltä eikä harrastukselta. Joo, se on välimalli. Se on vaan semmoinen välimalliratkaisu. Miten sitä kuvailisi? Olen niin, jauhoma todellisuuden keskellä. Mitä? Ok. Joo. Joo. Mä ensin sanoin, että ymmärrän, mutta en kyllä ymmärrä. Niin, joo. Kyllä. No mutta joo, niin, mutta siis onhan tuossa oikeasti käynyt se, että sulla on tullut niin kuin yhden kerran nyt kääntynyt harrastustyöksi ihan kyllä. Puhtaasti. On se niin käynyt. Mm. Ja, on se niin, vaikea tunnukaan sieltä. Tai siis tuntuu, mutta ei tunnu. Semmoinen tuo äänenpaino, että niin kuin, okay, osa sanoa, että positiivinen vai negatiivinen siis on. Oikeasti ihan, niin kuin, siis pitää olla oikeasti todella kiitollinen siitä, millaisessa elämäntilanteessa on. Ja niin kuin, kaikki langat on omissa käsissä, niin se on kyllä niin kuin hieno tilanne. Ei sitä vaan niin kuin, joku asia kun muuttuu todellisuudeksi, mikä on ollut unelma, mikä muuttuu todellisuudeksi, niin sitten se muuttuu todellisuudeksi, että se unelma osuus siitä häviää, että siitä tulee niin kuin vähän liian normaali day at office. Nimenomaan tavallista. Niin, tulee tavallista, ja sitten sen jälkeen niin kuin, täytyy oikeasti aina väliin vähän just nimenomaan funtsia, että mistä se niin kuin lähti, ja sitten muutama vuosi kun menee, niin se on sulle tavallista. Kyllä. Toki se antaa myös sen mahdollisuuden siihen, että ne unelmat, mitkä sulla on sit nyt, niin ne toivottavasti on 5 vuoden päästä tavallisia asioita. On se kyllä. Niin, siihen pitää pyrkiä kyllä. Niin, sama syklihän se on pidettävä päällä. Eihän tässä on. Joo, kyllä. On, ei siinä muu auta. Juuri niin. Mut on kyllä niinku sillä lailla, että elämässä en mä niinku ikinä ole... Siis mä oon käynyt ammattikoulussa logistiikka-ala. Ja sitten mä tein 5 viikkoa niitä hommia, totesin, että tää on ihan perisistä. Ei yhtään mua varten. Sitten mä olin vuoden työttömänä, ja Varelius vittuili niin mulle aina, että sä oot maailman ainoa työtön rekkakuski. Mutta ei se vaan niinku oikein lähtenyt. Ja siis se on lähtenyt siitä, että mä menin oikeasti niin Filmaksiin hattukourassa keväällä, että mä haluaisin hommia. Ja mä menin silloin johonkin Kelan työelämän valmennukseen tai johonkin. Mä en saanut penniä niin fyrkkaa, työnantaja sai, mä en... Se on hyvä valmennus. Juu, mielessä niitä tehdään. Mä voisin ottaa pari uutta työntekijää tuolla systeemillä heti. Siis oikeesti. Mä en saanut siis mitään. Mä olin siellä niin, mun soppari on 6 tuntia. Mä tein joka päivä kuitenkin 8 tuntia. Mä olin siellä ahkera. Niin, siis ehkä se, minkä takia niin kuin, mä oon näennäisesti ilmeisesti nyt sit saavuttanut jotain niin kuin unelmiani.
olenkin saavuttanut, niin on varmaan se ollut, että on vaan koettanut olla ahkera aina. Mm. Ehkä se on se niin kuin kulmakivi siinä. Kova duuni. Niin, koska silloin mä olin aika 4 kuukautta siellä. Siis mä sain 280 € 53 senttiä tai jotain kuukaudessa fyrkkaa. Aili Legnumilla töihin. Voit kuvitella, kuinka paljon siitä 280 € jäi kuukauden jälkeen. No ei jäänyt. Ja tota... Kuitenkin kävit töissä. Kävin töissä. Se oli hienoa puoli vuotta ajella sinne. Niin. Eka 4 kuukautta, sitten se jatkettiin 2 kuukautta ja sitten kun se niin kuin loppui, kun se puoli vuotta sai vetää, niin sitten mä sain niin kuin toistaiseksi voimassa olevan työsopimuksen. Sä sitten sait tehdä puoli vuotta töitä 280 € kuukausi. Joo, kyllä. Siis ihan oikeasti. On kyllä hei kova juttu. Oh, kyllä nyt jos joku sanoisi, että sä oot 280 ja tuut tänne. Joo, niin, näin, niin mä sanoisin, tehdä että, töitä 280. En välttämättä lähtisi. No joo. Siinä voi olla vähän isompi kynnys. Oh. No sittenhän mä sain toistaiseksi voimassa oleva työsopimuksen tietenkin puolen vuoden koeajalla. No totta kai. Joo, kun ensin puolen vuotta vasta oli ihmetelty. Joo, kuis muuta. Joo. Ja siitä sitten niinku, sekin oli hauska. Meitä oli siis kaksi äijää siinä, Saaristokari ja minä, jotka niinku jäätiin sitten silloin. Se muuttui vähän se firman toiminta niihin aikoihin. Me jäätiin kahdestaan pyörittää sitä kuvakauppaa silloin. Ja 2015 me laitettiin meidän työnantajalle sähköposti, että kassajärjestelmä rupeaa olemaan vähän vanha, kun se pyöri Windows XP:llä kuitenkin vuonna 2014. Joo. Niin laitettiin viesti, että kassa... Mistä on tuki lopetettu 2007. Siin, just näin. Tyyli, joo. Niin, laitettiin viesti, että se varmaan pitäisi uusi. Niin sitten se vaan laittoi viestin, että asiaa pitää tarkastella kokonaan, tai niin kuin laajemmassa mittakaavassa. Ja sitten mä mietin, että se on kassakone. Tiedätkö, se nyt ihan hirveän monimutkainen luulisi oleva tämä ostoprosessi. Ja sittenhän Kari oli sitä mieltä, että jompikumpi saa kenkää. No sittenhän me jännitettiin pari päivää, kun hän halusi tuossa parin päivän päästä aamu 8 meidän kanssa keskustelemaan. Ja sitten se ilmoitti meille vaan, että hän aikoo, mutta sillä oli sellainen ledivalo-bisnes silloin, että hän muuttaa Kiinaan ja perustaa, menee sinne perustaa valotehdasta. Sitten mä oon tehnyt asia kunnossa. Hyvä matka. Miten liittyy meihin. Ja sitten se, että hän haluaa myydä tämän yrityksen liiketoiminnan. Että hänellä on ostaja, joka haluaa sen ilman työntekijöitä ostaa. Tai sitten ostaa tätä. Ja sitten me pari iltaa siinä Karin kanssa mietittiin ja todettiin, että no kai me sitten ostetaan. Sitten me ostettiin. Kari jäi nyt eläkkeelle vähän vajaa vuosi sitten. Mä ostin sen siinä pihalla. Joo, vuosi sitten keväällä. Joo. Niin sen kanssa pyöriteltiin sitä nyt sitten 7 vuotta. Ja nyt mä oon vaan liikkeenomistaja. Nyt sä sit pyörittelet sen. Niin, nyt mä sit pyörittelen sitä, mutta siinä se menee. Ja kyllä. Lehtihommaa ohessa ja se on kyllä niinku hauska tarina kyllä sekin, että kuinka niinku 2012 meet käytännössä orjaksi johonkin ja sitten loppuviimein niin 10 vuotta myöhemmin niin omistat sen koko homma. Sä oot siirtynyt kalifiksi kalifin paikalle siellä. Joo, kyllä. Ja nyt mä oon semmoisessa iloisessa tilanteessa, että pystyn tarjoamaan siinä yhdelle ihmiselle niin työpaikan, mikä on ihan noin. Mun mielestä ainakin se on noin. Sitten kun sä oot lähes Kiinaan, niin sä voit mennä kysyä siltä, että ostaako sä tämän vai ostaako joku muuta? Joo, mä luulen, että jos mä menen jo sanon silleen, että mä näen Kiinaa, niin mä luulen, että sä sanon, että otappa lääkkeet. Älä lähde mihinkään. Pysyt ihan tässä lohjalla nyt vaan. Nyt ennemmin käy niin, että nyt oot viikon kuntarajan sisäpuolella. Joo, kyllä. Joo. Tuossa on oikeastaan tuommoinen jäljitin, niin pistäispä se ranteeseen. Joo, soitetaan viranomaisille. Joo, kyllä. Kyllä sedät tulee kohta sut hakemaan. Nyt on viikon anonyymin autotarinan aika. Anonyymi autotarina on semmoinen, että mä saatiin se tuossa luonnollisesti anonyymisti. Mä kuuntelin siitä noin 2,5 sekuntia alusta ja totesin, että nyt tulee varmaan jotain legendaarista, joten jätin kuuntelematta. Joo. Ja nyt sit kuunnellaan. No niin, viikon anonyymi autotarina suoraan kertojan äänellä. Joo, teillä oli tollanen hauskoi autoharrastukseen ja autoiluun liittyvä homma, niin ihan anonyymin tässä lähdin sen kertoa, että mulla olisi yksi hyvä tarina, että meillä on tässä tällainen, mitä se nyt sanoisi, autoharrastelijaporukka, ja vähän kilpaillaankin ehkä, ja
me lähdettiin tuossa tota viime keväänä niin koko porukka oikein niin kuin joukkojen kanssa niin kilpailuihin ja lähti Irlantiin. Oho, aika pitkälle. Muutama 1000 kilometriä siinä oli niin kuin ajettavaa. Ja oli muutama, montasko niitä laivoja, lauttoja mahto olla. Ja se oli viikon reissu, ajamalla mentiin tosiaan niin Ruotsia, Tanska, Saksa, sieltä Ranskaa ja sieltä Englannin läpi ja sitten Irlantiin. Niin semmonen. Ja meillä on sellainen linja-auto, mikä on tehty niin kuin, siihen käyttöön, että siellä voi nukkua ja siellä voi lämmittää mikrossa ruokaa. Kohaton varuste. Kyydissä ja siinä viikon asusteli siinä linja-autossa sitten ja suihkus käytiin, missä sattukaa pääsee. Ja laivoilla nyt joillakin onneksi ja niin edespäin. Ja päästiin kuitenkin perille, kaikki meni ihan hyvin, ei siinä mitään. Ja sitten niihin autokilpailuihin siitä, niin sanotaanko, että ne loppu vähän liian lyhyen, että ei siinä sit päästy oikeastaan itse kilpailuun edes niin sanotusti mukaan. Auto ei käynnistynyt. Ja aivan. Siinä voisit miettiä, että kun viikon reissaat sinne ja yövyt siellä linja-autossa ja käyt todella kusisissa uimahalleissa suihkussa ja muutenkin niin kuin syöt käytännössä pelkkää mikroruokaa. Ja itse asiassa vielä satui ajamaankin puolet siitä reissusta suurin piirtein, että saisin ihan ratin takanakin istua, että ei ollut niin kuin nukkumista koko matka. Ja sitten sinne ja se perkeleen sähkömies on jättänyt yhden piuhan löysälle. Nime ei sit päästy ajaa. Yes, me vedettiin sama setti toiseen suuntaan, kotiin viikko. Semmonen yksi muisto on jäänyt mieleen, mikä on ihan muistelemisen arvoinen. Varmasti, että menee niinku, menee kategoriaan, että on on sitä hullumpikin reissu ihmiset heittänyt, mutta se on, sanotaanko, että on jäänyt mieleen ja on mielessä ollut usein tämä retki, että mut joo, ihan tosiaan niin anonyyminen pystytään, että ei tosta nyt onneksi kukaan tunnista, että mistä on niinku kysymys, että tosta asiasta pystyy ihan keskustelemaan, niin ihan niin kuin se meni, että ei sitä tarinaa ole missään sillain niinku. No, mä nyt sanoin, etteikö julkisesti olisi kerrottu, mutta jostakin sen on joku saattanut nähdä, muutama ihminen, niin mutta saa ihan kertoa sellaisenaan, mutta siihen voi ottaa kantaa. Mikä oma fiilis olisi tollasen, että pystyykö samaistuu siihen fiilikseen, mikä oli sillä hetkellä, kun kilpailu jäi ajamatta. Ei muuta. Kiitos, hei. Pakko sanoa, että perhana tutun kuulen tarina. Ihan kuin olisin ollut tietoinen tästä. Ennenkin, mutta se voi olla, että se on ollut ennen uni varmaan. Varmaan joku kaveri kertonut jostain, mutta en mä kyllä ihan tuosta perspektiivistä asiaa ole kerinyt miettiä, että vaikka itselläkin kilpauraa on takana ja vähän vastaavanlaisiakin murheita on ollut, mutta ne on pystytty vielä niin kuin ratkaisemaan, että parhaimpina tämmöisinä varmaan niin kuin tyyli, että on iltapäivällä tarvittu vesipumppu Viro ja Venäjän rajalle. Ja se on sitten 6 tuntia myöhemmin, niin se on ollut kädessä ja se on tuotu Suomen Hämeenlinnasta lauttamatkalla yli ja niin kuin koko yö ajettu sekä Suomesta että Irlanti on vaan semmoinen, että juuri tämä, että siinä ei enää soitella, että
Kellä olisi. Ei varsinkaan jos vaikka se tilanne olisi ollut semmoinen, että sun pitäisi esimerkiksi lähteä lajitteluvetoon 30 sekunnin päässä, niin kukaan ei kerkeä tuoda sähköjohdon pinniä enää 30 sekunnissa Suomesta. Joo, eikä oha, toi on kyllä brutaalia. Siis niinku oikeasti just toi, että ajetaan viikko, siis ihan oikeasti matkustetaan koko viikko. Niin. Ja sitten se unelma murskataan. Kyllä sit kun se vielä, tää on just tää, että sit kun sä niinku käännät sen vankkuri ympäri, niin siitä fiiliksestä, no mut, lähdetään himaan lataa akku. Jaje. Kyllä se lentolippu on houkuttanut, tiedätkö varmaan. Oho. Yhtä sun toista. Mutta tossa on semmoinen tilanne, että kun se auto ei ole lähtenyt käyntiin, niin esimerkiksi saattaa olla semmoinen tilanne, että jos vaikka olisi niinku joku mekaanikko siinä, kenellä olisi palannut hihat, niin se mekaanikko saatettaisiin muistaa niinku vaikka seuraavissa osakilpailuissa vielä vihaisena suomalaisena miehenä. niin joo, siis mahdollisuuksia tällaiseen se. Joo. Tällaiseen se tietenkin, että siinä saattaa ääni korottua ja muuta kaikkea tämmöistä lieveilmiöä tulla. Kyllä, mutta. Tulla, että. Sitten voi olla ehkä vähän vaikea ymmärtää, että mikä niinku tota Via Dolorosa siinä on takana jo valmiin. On tää kyllä oikeesti, kun mietit, että 2 viikkoa elämästä ja pettymys siihen keskelle. Joo, ja kun ei pääse vetämään vedon vetoa, niinku se on. Oliko tosiaan niin? Joo. Siis ei reenivetoa, ei mitään. Siis reenivedot, joo. Niin reenit, joo, niin oli. Mutta niin oli lajitteluhetkellä. Niin, siis muistelisin, mulla on varmaan sama enneuni ollut kuin sulla. Joo, niin muistaakseni se oli ensimmäinen lajitteluveto. Varmaan näin, kyllä se silti vähän tässä tarinassa kuulosti. Mutta on kyllä. Vai olisiko se ollut toka? Joo. No any case, oli miten oli, mutta näin on. Joo, ei muuta kuin hei tsemppiin ja joo. Jos ei jaksa, niin koita. Jaksa. Joo, kyllä. Oliko aika synkkä? Oo. Mut hei, jos on yhtä synkkiä tai vähän vähemmän synkkiä tai samanlaisiakin synkkiä. Joo. Yhtä synkkiä tarinoita. Pistäkää tarinoita tulee, niin. Joo, niin kuunnellaan niitä oikein porukalla. Samaistutaan. Porukalla ja mietitään, mitä sinä tekisit tässä tilanteessa. Tää kyllä niinku meidän omien autoharrastuksen tulevaisuus huomioon ottaen, niin tämä kyllä asettaa jonkunlaisia niin kuin lähtökohtia siihen, että miten hyvin pitäisi asiat pyrkiä tekemään ja varmistamaan ja kuinka reilusti pitäisi olla varaosaa ja orkesteriä mukana, että siinä vaiheessa kun ruvetaan matkustaa viikko. Niin. Ei, kannattaa varustaa jotenkin muuten kuin minun tyyli pesämäelle tunki ja pulttimopon mukaan ja lähtee kisoihin. Ehkä siinä saattaa olla jotain. Se Skylinehan mulla oli semmoinen, että se oli varmaan 10. ratapäivä, mistä se ensimmäisen kerran ajettiin ehjänä kyytiin. Se aina meni paskaksi. Mulla oli siis ensimmäisen vuoden, niin mulla oli varmaan 30 hokia, josta mä kerkesin ajaa 1,5. Niin joo, että siinä on niinku tommoinen lähestymistapa. Se oli, siis se oli joka kerta rikki. Se oli aivan. Aina rikki. Käyttäjälähtöisterrori ei ollut. Ei ikinä. Ei esimerkiksi mennyt palaa sen takia, että en muistanut katsoa mittareita tai mitään, kun syötin vaan menemään kaanaat ympäri niin kauan, kun hoki riitti ja sitähän riitti. Nois. Tai se ei esimerkiksi 3 kertaa mennyt jotain vesiletkua poikki sen takia, että mä sammutin sen 100-asteisena suoraan ja sitten kun vesi ei enää kierrä, niin se rupeaa kiehussa ja paine nousee. Ja sieltä imusarjaa alta semmosia tämän mittaisia putkia. Niin, no, mutta niitähän nyt menee vanhoista, niissä on ihan tuossa parkissa seisallaakin ne vanhat. Ja sitten yleensä kannattaa vaihtaa vaan se yksi, eikä sitä viereistä, että voi mennä seuraavan ratapäiville rikkoa sen viereistä. Tietysti. Oman Nissani pikkumoottori aikakauden, niin SR petti mut 2 kertaa. Toinen johtui juuri tästä. Onneton vesiletku imusarja alla. Joo, ne on tosi huono. Pääsuoralle halki ja vedet ulos niin äkkiä, ettei kyllä tajuma. Jos siellä on Nissan-harrastajia, niin vaihtakaa ne vesiletkut. No niitä vesiletkuja ei varmaan oikeasti enää, niin kuin ne on hävinnyt maailman tuuleen pölynä. Niin kuin se käsitletkut. Niin kuin jo. Mutta jos on sattuu olemaan niin kuin koskematon, Tai Jannen harrastehistoria alussa vaihdetut letkut, niin varmaan ne rupeaa olemaan vaihtoja suurelle. No ne on uudestaan, totta sekin. Joo, nekin on jo häviämässä. Mutta siis joo, en suosittele niitä niinku rasittamaan tällä performanssikäytöllä. Ei, kyllä. Ne räjähtelee. Kyllä. Ei mitään. Tämä jakso on tässä ja ensi jaksossa
on seuraavat aiheet. Joo. Näillä mennään tänään. Näkemiin ja kuulemiin.